Tein alkukertomukset aineseminaarissa Helsingin yliopistossa. Kandiseminaarityöni aiheesta Jubalin lyyrä, joka kertoi myyttisestä soittimesta Kinnor, joka löytyy Genesis 4.21 tekstissä. Opettajani huvitti aihevalintani vanhat harput. Hän väitti niiden olevan jo kulunut aihe, mutta kun perehdyin Helsingin teologisen tiedekunnan aikaisempaan musiikkitutkimukseen, huomasin, ettei harppuja oltu tutkittu sitten 50-luvun. Musiikkitutkimukseni haasteena oli esiymmärryksen lisääminen käännöstyötä, terminologiaa ja raamatun välitystyötä kohtaan, sekä yritys kuroa lukijan ja tekstin syntyajankohdan välissä olevaa huomattavaa aikakuilua ja kulttuurillista etäisyyttä. Kun aloin tutkia Genesiksen soittimen vaiheita, kohtasin muitakin kuin terminologisia vaikeuksia. Selvitettävänä oli, millaista instrumenttia tarkoitettiin, miltä se näytti ja kuulosti. Tutkiaksemme Genesiksessä mainitun lyyrän ulkoisia piirteitä käsillä olevaa tietoa oli niukasti. Varmuudella saatoimme vain sanoa, että lyyrä ei ollut psalttari eikä myöskään harppu. Tutkija Montague'n mukaan harppuja käytettiin Egyptissä ja Mesopotamiassa, mistä on paljon patsaita ja maalauksia todisteina. Sen sijaan harpun käytöstä ei ole löydetty lainkaan todisteita Pyhältä maalta. Montague pitää todennäköisempänä, että Kinnor oli jonkinlainen lyyrä. Lyyrä oli tärkein soitin klassisessa Kreikassa, jossa näppäiltiin kitaraa, kielisoitinta, jolla myös Orfeus ja Homeros lauloivat ja säestivät runojaan. Montague asettaa kaiken muun edelle 9 lyyrän ryhmän, joka löydettiin Uurista, nykyisen Etelä-Irakin alueelta. Se oli kuninkaallinen hauta, joka ajoitettiin noin 2450 ennen Kristusta. Kaunis soitin on löydetty suuresta kuolinkammiosta, joksi tutkijat paikan nimesivät. Kalmiston pohjalla lepäsi 74 ruumista, joista 6 oli miehiä, 68 naisia. Naisista 4 oli harpun tai lyyrän soittajia ja loput olivat seuranaisia. 3 lyyrää oli pinottuna päällekkäin. Kukin soittimista oli valmistettu puusta, joka oli päässyt rappeutumaan maassa. Löydettäessä soittimet olivat hyvin hauraassa kunnossa. 2 lyyroista oli kauttaaltaan päällystetty hopealevyillä, jotka oli kiinnitetty pienin hopeisin nauloin. Kaikukoppa oli katettu simpukan kuorin ja soittimen reunoissa oli upotekuvaiset koristelut. 11 hopeatappia toimi soittimen virittiminä. Kuvatunlainen soitin on luultavasti ollut tärkeässä roolissa temppelin ja hovin rituaaleissa. Vastaavanlaisia lyyroja, joissa on vipusäätimet, on edelleen olemassa Etiopiassa. Sitäkin kevyempiä, kurpitsasta tehtyjä lyyroja käytetään yhä Sudanissa, Keniassa ja Ugandassa, jonka vuoksi Montague uskoo, että etiopialainen soitintyyppi muistuttaa hyvin paljon Daavidin paimenessa käyttämää, vaikka silloin, kun hän esiintyi Saulin hovissa, käytössä oli jo suurempi puusta tehty lyyrä. Vanhan testamentin tekstien välittäjät ja kääntäjät eivät yleensä olleet musiikkitieteilijöitä. Varhainen englantilainen harppu oli erilainen soitin kuin Mozartin käyttämä 1700-luvulla, ja Debussyn harppu poikkesi 1905 toisenlaisena kuin nykypäivän harppumme ovat. Tätäkin taustaa vasten ei ole ihme, että Raamatun teksteissä soittimien nimet vaihtelevat melkoisesti.
Olen kandiseminaarityössäni tutkinut kinnorsanan etymologista polkua huolellisesti. Tämän työn aikana yhdeksi selittäväksi tekijäksi sanan käyttöyhteyden katoamisessa hahmottuu temppelimusiikkikulttuurin nopea lakkautus sekä hebrealaisen kielen aseman heikentyminen, kun vuonna 70 jälkeen Kristuksen Jerusalemin temppeli tuhottiin lopullisesti. Samalla katosi se vanhatestamentillinen musiikkikulttuuri ja sen tuhoutumisesta kertoo erilaiset asiat nykyajassakin. Kun vierailin Suomen juutalaisessa seurakunnassa, opin, että heidän jumalanpalvelustaan vastasi ainoastaan miespuolinen kanttori ihmisäänellä. Jerusalemin temppelin katoamisen myötä myös psalmien pauhina lakkasi, lyyran kielet vaikenivat värähtelemästä ja tilalle laskeutui hiljaisuus. Suomessa ajatus kanteleesta on peräisin jo kirjakielemme isältä Mikael Agrikolalta, joka eli 1500-luvulla. Laitinen muistuttaa meitä myyttisestä Väinämöisestä, josta Jubal sai oman kotimaisen kilpailijan kanteleen rakentajana. Sitten vuosisata Agrikolaa myöhemmin, kun ensimmäinen Biblia, se on koko Pyhä Raamattu, ilmestyi suomeksi, esiintyi käännöksen ensimmäisessä kuninkaiden kirjassa jopa kantelepuu, Hebenbuu. Vanhan testamentin kotouttaminen oli näin innoittanut kääntäjiä niin, että vuoden 1642 Raamatussa toisessa Samuelin kirjassa kanteleet valmistettiin honkapuusta, tietysti koska Suomessa kasvoi honkia. Jo pienestä esimerkistä huomaamme, miten käännöksissä hienoinen myönnytys kansalliseen suuntaan voi vähitellen johtaa yhä kauemmas alkuperäisestä seemiläisestä yhteydestä. Lopulta instrumentti oli vakiinnuttanut asemansa Suomen kansallissoittimena, mutta kun vuoden 1992 Raamatun käännöskomitea poisti sen kokonaan Raamatusta, niin Laitisen mukaan toimenpide herätti kummastusta, erityisesti heissä, jotka olivat tottuneet pitämään kanteletta taivaallisena soittimena.